koira söi tuota palkkaa. Koira huutettu. Huomasin sitten sen työtä, kun lähti viisiin. Voisitko olla niin ystävällinen ja heittäisit tänne hiukan, kun hän määrät sähköä sitten nyt? Minä käänsin muovissa ammut hurin päin, kun yksin hiekkalaatikolle jäin. Nyt on rumpun soiton aika, niin antaa taipua sen betonin. Minä käänsin muovissa ammut hurin päin, mietin tärkeitä asioita elämästäni. Mietin vastauksia kysymyksiini. Onko tänne pitkä matka Afrikasta, kun pidempi kuin muu maa? Mietin tärkeitä asioita elämästäni. Tulis vihennyssoolo. Kokeillaan sitä koko porukalla. Tulkaa mukaan.